Uusi päivä, uudet kujet. Tänään umpihanki retkelle. Alla karhu, peräskantaiset tunturisukset, karhu explorerit ja pertsamittaiset hisusauvat. Aurinko paistaa. Pakkasta lähteessä koto 12 astetta. Alkumatka vielä kaupungista pois vähän rampattuja paanoja ja sitten kohta takakeli suojelualueita Salajärvi, Pikkamäki, Kuusimäki, mitä kaikkea sieltä löytyy. No niin, siinä menee paljon mäellä menevä yhdyslatu Laajavuoresta. Minä lähden tästä tien vartta seurailemaan vanhaa hiihtouraa, jota jo vuosi tehty. Tästä meni ennen ladunmajalle reitti, mutta VR kielsi radan ylitykset. Siellä ei ole virallisia ylityspaikkoja. Tässä näin sitä reittiä ei ole enää tehty. Harmi. Tässä on oikein kiva erämaa latu. Minä seurailen tätä nyt. Nonnin matka. Sieltä löytyy vielä vanha kylttikin. Vaan dumpattu sivu. Tässä kohdalla oli myös haara toiselle reitille tien yli ja se lasketaan tuonne Könkkölään ja siitä vielä yksi vaihtoehto lisää, mutta sitäkään ei ole tehty. Ihan mukavasti kantaa hankitun turistuksen. Ja sauvallakin pystyy sopivasti lykkimään. Aha, yritin tuossa tien ja nyt reitti pitäisi kulkea tässä hieman vähän matkaa radan suuntaan. Sitten radan menee tuossa ihan vähän matkan päässä vasemmalle. Mutta kuten näkyy, niin luonto valtaa omaansa. Kun ei ole käyttöä, niin umpeen kasvaa. Kyllä se tuossa niin näkyy tämä urapaikka. Tuosta pitää rämpiä. Arska paistaa. Matka etenee vähän hitaammin kuin oletin. Joutui rämpimään. Menemään. Nousee radan poskeen ja muuta. Joo, aikataulu laittaa vähän rämmintä lisää. Jota pitäisi saada pari kaveria lisää mukaan letka. Lähtee alamäkiin, että saa nähdä. Kussa vielä tätä laskee. Tästähän kaartaa löytyy muuten piha. Mettän puolella ei hirveästi lunta ole. Voi tulla hankaluksi. No niin, nyt saatiin pojat tähän mukaan. Nyt ne lähtee näyttää mallia, kun hiihdetään ylämäkeen umpihangissa. Tuonne vasemmalle lähdetään ihan justi. Nyt jäänyt ehkä pikkasen loivempi paikka josta. Näytäpäs minkälainen sompa sulla on siinä sauvassa, niin mallia tänne umpihankin hiihtelystä. Ei tämmöisellä mihin. Joo. Niin kuin vanha sääntö, että varaa sauvu. Kuoleman notkossa. Suojelualue. Täällä on ihan tästä oikein näköistä mettä. Ihan jykevä kuusi kyllä. Se on vähän tikkunen kaveri, halaa varovasti vaan. On se ihan jonkun kokoinen. On se ihan komea. Sinne se lähti, täysiä vaan. Hullu mies Huittisista vai Pohjanmaalta. Mistä se on? Ai oi, ja suksi irti. Sinne se karkaa, hupseijaa. Onneksi ei ollut tunturirinne ihan. Ei sitä pitänyt pidetä. Onneksi ei ollut ihan kurun pohja. Nyt meikäläinenkin menee täällä minne sattuu. Upsista heijaa.
Päät on tuomaan sen sulle. En oo vissiin noin isoon ennen nähnyt. Ihan järkyttävä möhkäle. Aikamoinen. On kyllä levin ihan kunnossa. Onko kohta suksipoikki ja mies kumossa? Kirkkokankaalla viilitetään. Ui! Sinne jäi jalkaväli. Sinne ainakin alas pitäisi päästä. Haastava jyrkkä. Kirkkokankaalla on paljon keloja. Ylempänä on vieläkin enemmän, ei erotu varmaan kuvasta. Pidetäänkö juomatauko? Lämmitellään vähän. Tämmönen erämaalampi täältä löytyy. Välillä päästään kelkkauraakin. Mä oon Tikkamäen juurilla. Noustaan sinne seuraavaksi. Hyvin luistaa! Siinä on joku höyhenkaveri päässyt hengestä. Siinä on kohdannut paremmin. Siellä näkyy tuore puun kautta tältä viikolta. Ja ei ole lunta päällä. Siinä on joku nakkenakuttaja käynyt nakuttamassa. Hyvin mennyt rullalle nuohettu. Tässä nyt sitten otetaan videolle nyt tämä, että jos joku löytää meidän raadat, niin näkee vielä viimeisen näyn, mikä me nähtiin. Että tuolla menee tie alhaalla. Katsotaan päästäänkö sinne. Jyrkkyyttä on. Oh! Jääputous. Tällästä täältä. Tuommoisesta on tällään tultu alas. Helppo suksimaasta. Kelkkauralla kumparen mäkeä. Kumparen laskua. Hienosti menee. Ui, dammit.
Tää on vähän liian hyvin. Liian vähän väliin. Ui! Hui! Jos meni vaan. Hui! Jonkun pesä. Pojat lähti vähän toiseen suuntaan kotia kohti ja minä jatkan vielä tästä niinku länteenpäin. Nyt on ihan itselleni uusissa maastoissa ja heti täältä tuli tämmönen hieno ongelma. Mitenkäs tästä nyt umpihankin hiihtäjä menee ylitti? Oh yeah. Kaikenlaista minäkin olen keskeltä mettää löytänyt, mutta ennen valotooppaa. Päättyy tähän ihan keskelle pusikkoon. Tässä vissiin on varmaan ollut jotain ihme kalaa lätäköitä tai jotain semmosia altaita näyttäisi olevan. Nyt tässä ei ole mitään. Uusi metautien pää tulee tähän viereen. Se on tosi uusi. Tämä on paljon vanhempi kyllä tää lamppu täällä. Jotain tämmösiä altaita tässä on. Yksittäinen valotolppa. Aurinko alkaa hissukseen laskea. Mukava iltavalo. On korkealla mäellä taas vähän näkyy keskisuomalaisesta mäkimaasta. Kaukaisuudessa. Täällä nousuja riittää. Metsää on monenlaista. Nyt on taas yhdenlaista kuusikkoa, joka on niin täynnä pikkupuskaa, että ei täältä meinaa päästä mistään läpi. Täällä on melkoinen viidakko kesällä. Sitten heti tuohon perään tarjotaan hakkuuaukko. Jep, jep. Ja tuosta se sitten mentävä läpi. Seikka. Kaikenlaista sitä hiihtoretkiltä vielä löytyy. Siellä on piikkilankaakin. Tämä retki varmaan hyvä viimeistellä tähän Vispilänjoen solinaan. Vielä kun saukko näkyisi, niin se olisi hienoa. Kiva se on jokin näinkin.